Miten paljon sähköautojen sähkömoottorien teho laskee sitä mukaan, kun akkujen varaustaso laskee, niin se on mulle vähän ollut epäselvä asia. Siitä ei oikein mistään en ole pystynyt löytämään tarkkaa tietoa. Varmaan se poikkeaa eri valmistajien välillä, mutta mä oon ajatellut, että mä selvitän tämän asian tämän Cupra Bornin kohdalla ihan semmoilla käytännön testillä. Eli kiihdyttämällä tätä autoa 0–100 ja mittaamalla sen ajan, mikä siihen kuluu eri varaustasoilla. Varaustasot, joita mä oon ajatellut testata, on 80%, mistä tehon pitäisi olla silloin varmasti ihan normaali. Sitten 50%, 30%, 20% ja lopuksi vielä 10%. Ja katsotaan, miten paljon se 0–100 kiihdytysaika muuttuu, kun nämä eri varaustasot on käytössä. Ajoprofiili, jota mä tässä mittauksessa käytän, on Comfort, koska se on se profiili, millä mä normaalisti ajan. Niin katsotaan, että mikä se varaustason vaikutus on sitten siihen sähkömoottorin tehoon. Mitä se 0–100 kiihdytysaika muuttuu. Ihan mielenkiintoista. Akun varaustaso näyttää olevan nyt 52%, joten lähdetään testaamaan. Kiihdytys suoritetaan joka kerta samasta paikasta, jotta se tulos on mahdollisimman vertailukelpoinen. Ja lämpötilakin on joka kerta noin 20 ja 25 asteen välillä, jotta senkään ei pitäisi vaikuttaa suoritukseen merkittävästi. Eli tarkoitus on itse asiassa huomata selkeät sähkömoottorin tehon laskut, jotka pitäisi kyllä tulla hyvin selvästi esille tässä 0–100 kiihdytyksessä kyllä, jos sähkömoottorin tehoa tosiaan rajoitetaan merkittävästi. Sitten varaus on 30%, joten lähdetään uuteen yritykseen. Kiihdytys suoritetaan mittarinopeuteen 102, mikä navigaattorin kepsin mukaan vastaa hyvin tarkasti 100 kilometriä tunnissa. Tärkeintä tietysti on, että se kiihdytys suoritetaan samaan nopeuteen joka kerta, eli 102. On se sitten ihan tarkalleen 100 tai pikkusen eri. No niin, nyt ollaan valmiita lähteä seuraavaan testiin. Akun varaustila on 19%, ja se on jo keltaisella. No niin, akun varaus on 9% ja lukematkin on punaisella, eli nyt alkaa näyttää siltä, että auto kehottaisi lataamaan nopeasti. Samalla huomattiin myöskin, että se sininen palkki, joka kuvaa sitä tehoa, mikä akusta otetaan, niin se oli entistä lyhyempi tässä jo matkalla, kun kaasukulut pohjassa kokeiltiin. Mutta lähdetäänpä kokeilemaan nyt, mikä se kiihtyvyys sitten on tällä akun varaustasolla. Sitten on loppuyhteenvedon paikka, mikä näkyy tuosta taulukosta lopussa. Ja täytyy myöntää, että tulokset jonkin verran yllätti mua. Mutta laita kommenttia, oliko tulokset sen mukaan, kun sä itse odotit vai yllättikö tulokset sinuakin. Niin mielenkiintoista ainakin nyt oli selvittää tämä asia. Seuraavaan videoon.